Moi! Tänään mä haluaisin puhua yhdestä väärinkäsityksestä kielten opiskeluun liittyen ja etenkin mitä tulee suomen oppimiseen. Tämä tuntuu olevan yleisesti hyväksyttävä asia eikä kukaan tunnu kyseenalaistavan sitä, vaikka asian ei välttämättä tarvitsisi olla näin. Eli tämä väärinkäsitys on, että on normaalia opiskella suomea vuosien ajan, mutta ei siltikään pystyä ymmärtämään suomalaisia. Ja mä en tietenkään tarkoita, että jos sä oot tässä tilanteessa, sä olisit jotenkin epänormaali tai huono tai muuta. Mä tarkoitan, että jos sä oot opiskellut jo muutaman vuoden ajan säännöllisesti, mutta et siltikään ymmärrä normaalia suomea, niin ehkä kannattaa vaihtaa taktiikkaa. Ja kun mä puhun opiskelusta, mä tarkoitan, että sä opiskelet sitä oikeasti säännöllisesti, ehkä käyt suomen kurssilla. Jos sä luet vähän suomen oppikirjaa kerran kuussa, niin on ihan normaalia, että sä et sitä ymmärrä, vaikka sä käyttäisit mitä oppimismenetelmää. Tämä väärinkäsitys mun mielestä johtaa juurensa siitä, että me ollaan niin totuttu, että kouluissa opiskellaan kieliä monien vuosien, jopa 10 vuoden ajan, ja me silti voidaan saada surkeita arvosanoja. Ja tämä me tulkitaan sillä tavalla, että me ei osata sitä kieltä ja se nyt on ihan normaalia, koska mä vaan on huono kielissä. Mutta mä haluaisin vähän herätellä teitä ja saada teidät kyseenalaistamaan tämä yleisesti hyväksytty uskomus. Suomen oppimiseen ei tarvi mennä 10 vuotta. Ei edes 5 vuotta. Ja mä veikkaan, että sä mieluummin oppisit suomen vuodessa tai 2 ja alat sitten nauttimaan kaikessa niistä hyödyistä, joita suomen puhuminen sulle tuo. Suomalaiset kaverit, perheet, työpaikka ynnä muuta. Ja mun kehotus tässä videossa on miettiä, onko sä valmis opiskelemaan suomea 5 vuoden ajan vai oppisitko sä mieluummin lyhyessä ajassa? Tää on mulle itsestäänselvä asia, mutta ehkä sua ei haittaa opiskella kauemmin. Ja jos sä oot opiskellut säännöllisesti jo vuoden tai kauemmin, ei siis on-off, vaan ihan oikeasti käyttänyt siihen aikaa, mutta sä et kuitenkaan ymmärrä, mitä sun työkaverit puhuu, niin ehkäpä sun oppimismetodi ei ole kaikkein tehokkain. Tähän ei liity mitenkään se, kuinka hyviä arvosanoja sä sait vieraissa kielissä koulussa, tai kuinka hyvä tai huono sä oot kielissä. Me pystytään suurin piirtein kaikki oppia vieraskieli yhtä hyvin, sun taidot tai älykkyys ei vaikuta tähän oikeastaan ollenkaan. Oppimismetodin lisäksi sun suomen kielen oppimisen tekee helpommaksi se, kuinka säännöllisesti sä opiskelet ja mikä sun oma äidinkieli on. Jos se on eesti, niin tää on paljon helpompaa. Kaikissa muissa tapauksissa te olette samassa veneessä. Okei, eli jos sä oot nyt pohtinut tätä ja tullut siihen tulokseen, että sä oot käyttänyt turhan paljon aikaa suomen opiskeluun ilman kunnon edistystä, niin on aika päivittää sun opiskelutapaa. Ja mä oon pitämässä tästä aiheesta pian live-webinaarin, missä mä jaan muun muassa 3 helppoa ja nopeata niksiä, jotka sun kannattaa ottaa käyttöön sun suomen opinnoissa, jotta sun ei tarvitse käyttää seuraavia 5 vuotta suomen opiskeluun ja ymmärtää vaan muumeja. Linkki tähän webinaariin on tämän videon alla. Tää on englanniksi, koska tää on tarkoitettu nimenomaan sellaisille, jotka ei vielä ymmärrä suomea ilman tekstityksiä. Nähdään siellä. Moikka!